Me ollaan nyt Porin herrainpäivillä. Tää on rakkain paikka maailmassa mulle. Ja mä oon ottanut täällä 20 vuotta neulareikäkuvia. Muistan tarkasti sen ensimmäisen neulareikäkuva, jonka mä oon ottanut, koska se on ollut sillai tosi merkittävä päivä. Mun tyttäreni Meri meni silloin kouluun ensimmäistä päivää. Se oli vuonna 1997 ja elokuussa, ja kun koulupäivä oli ohi, mä hain hänet koulusta ja toin tänne merenrantaan. Ja tarkalleen ottaen me oltiin tuolla, nyt ei näy kun on sumua, mutta tuolla Kallon kallioilla. Ja siitä kuvasta tuli tosi vangitseva. Siinä on pieni herkkä tyttö ja vakaa kallio. Neulareikäkamera on siis kaikkien valokuvakojeiden edeltäjä. Se semmoinen niin kuin ensimmäinen kamera. Kamera obscura. Ja siinä ei ole linssiä, siinä ei ole objektiivi ollenkaan. Vaan siinä on pelkästään reikä, jonka kautta mä valutan valoa sinne mustaan laatikkoon. Ja mulla on siellä mustassa laatikossa filmi, johon se kuva sitten tallentuu. Mä en tiedä, mikä siinä kiehtoo mua niin paljon. Ehkä se joku semmoinen yksinkertaisuus ja hitaus. Se nyt hetkisyys. Ja nyt hetkistä kiinnostuminen läpäisee niin kuin kaiken, mitä mä teen. Että se on musta kiinnostavin asia taiteilijana. Mutta sitten myöskin, kun mä teen sairaalassa terapiatyötä kuvataideterapeuttina, niin siinäkin nyt hetkisyys on semmoinen keskeinen käsite, mitä jatkuvasti tutkitaan. Ja sitten mä oon myöskin ollut jo lähes 20 vuotta joogan harjoittajani. Siinäkin keskitytään tähän hetkeen. Nyt mä itse asiassa oivalsin, että mä oon ottanut niitä neulareikäkuvia sen saman jakson, kun mä oon joogannut. Ne jotenkin ehkä kulkeekin ihan käsi kädessä. Tuli oivallus tässä ja nyt. Tämä paikka, mä muistan, että mä oon lukenut joskus semmoisesta tutkimuksesta. Ehkä se oli joku Kaliforniassa tehty tutkimus, muistaakseni. Että kun ihminen katsoo upeaa maisemaa tai taideteosta, niin puolustusmekanismit vahvistuu. Tai niin kuin kehon ja mielen puolustusmekanismit jotenkin voimistuu. En tiedä, mutta mulle tää niin kun mä tuun tänne merenrannalle, niin se toimii ehkä vähän niin kuin joku rauhoittava. Se menee kehoon ja mieleen välittömästi ihan hetkessä, siis tää meren tuoksu ja meren kohina. Nyt tänään se on tommonen lempeä, leppeä liplatus, mutta aika usein tällä rannalla on ihan semmoiset tosi kohisevat tyrskyt. Se menee kaikki heti välittömästi minuun. Ja sitten sen jälkeen ei ole mitään hätää. Se on yksi syy varmaan, minkä tähden mä halusin, kun mä kuulin, että Porin kaupunginsairaalaan etsitään taidetta, niin tein oman ehdotukseni ja halusin ehdottomasti tarjota just meriaiheisia kuvia. Tämä on mulle jotenkin niin semmoinen
parantava tai vahvistava ja semmoinen eheyttävä paikka. Mä ajattelen, että meri on varmaan tosi monelle porilaiselle ja myöskin satakuntalaisille tärkeä asia. Että on tärkeää asua meren lähellä. Ja että jos näkee sairaalassa meriaiheisia kuvia, niin se voi olla sillä tavalla tuttua ja sitten herättää muistoja myöskin lohdullista tai toiveikasta. Kun tekee julkista taideteosta, etenkin jos just nyt ajattelee sairaalaympäristöä, niin mä ajattelen, että siinä pitää jollakin tavalla pitää olla jotain empatia tai eläytymiskykyä, että pystyy vähän eläytymään siihen kohderyhmään, että ketkä kaikki niitä kuvia tulee katsomaan. Ja tässä tapauksessa on kolme ryhmää, on potilaat ja henkilökunta ja sitten ne ihmiset, jotka mahdollisesti vierailee siellä, jotka ehkä on huolissaan. Jos lähdetään siitä ensimmäisestä kohderyhmästä, niistä potilaista, niin mä ajattelen, että hoitosuhde on sillä tavalla sellainen niin kuin autoritäärinen suhde. Että siinä niin kuin sillä hoitavalla taholla on aina valta päättää niistä hoitotoimenpiteistä. Ja se hoidettava taho, eli se potilas, saattaa ehkä kokea semmoista hallinnan menettämistä tai jopa vapauden menettämisen tunteita. Niin meri edustaa se jotenkin tai ehkä symboloi semmoista vapautta. Verta pitkin voi matkustaa maailman ääriin. Ja meri on jotenkin aina vapaa. Niin se, mä ajattelen, että se voi olla niin kuin hyvä tunne nähdä merta siellä sairaalassa. No sitten jos mä ajattelen mä oon itsekin sairaalassa töissä, jos mä ajattelen henkilökunnan näkökulmaa, niin niissä mun merikuvissa on myöskin ihmisiä. Ja ne on ihan selkeästi niin kuin vapaalla, lomalla. Tai että ne on niin kuin vapaa-ajalla otettuja kuvia. Niin mä ajattelen, että ne jotenkin voisi niin kuin antaa sellaista voimaa ja muistuttaa niin kuin siitä maailmasta sit siinä sairaalan ulkopuolellakin. Ja että ne olisi jotenkin sellaisia, että voisi saada sen saman rauhan ja levon tunteen sinne töihin, mitä on ehkä vapaalla. Kaiken kiireen keskellä. Ja sitten jos mä ajattelen vielä niin kuin sitä kolmatta kohderyhmää, eli niitä ihmisiä, jotka vierailee siellä, niin sitten mä ajattelen, että miksei sairaalaan voisi tulla vähän niin kuin johonkin taidemuseoon tai galleriaan. Että se voi olla aika semmoinen niin kuin yllättävä elämys. Että täällä onkin tämmöistä. Ei tää olekaan niin kuin semmoinen, mitä oli ajatellut, että sairaala olisi. Ja hyvä esimerkki semmoisesta sairaalasta on nyt Porissa lasten ja naisten sairaala, joka on täynnä taidetta ja joka on hieno elämys. Ja Porin pääterveysasema.